Ei koko ajan jaksa kuunnella päivittäistä valitusta ja natinaa, vaan kaikki haluaa kuulla, että mitä kaikkea kivaa ihmiset on löytänyt. Jos haluaa kuulla valitusta, niin voi mennä aamuruuhkametroon. Sieltä saa kuulla hinta. Niin. Slidereita, korean beefi, pulled porkia ja sitten kasvista. Ja sitten on vähän tuoreita salsoja ja lisukkeita. Hei äiti. Suosittelen. Aivan tolkuton. Ihan tappakamu. Tää on niin iso, että mä en tiedä mitä mä saan tän kerralla suuhun. Saa nähdä kauan kestää ennen kuin tääkin hauska kielletään. Bibilinga. Ja sitten seuraavaksi. Oliko tuossa kaikki toi kimchi vai? Ensi vuonnakin suosittelen Maraa. Mä haluan vielä sanoa vähän, mä haluan haukkua mun lukijoita. Siitä mä haluaisin vielä sanoa, että joskus mä ihmettelen sitä, että miten niillä on niin surkea maku niin lukijoille. Että ne tykkää jostain ihan typerästä niin kuin postauksesta, mikä mun mielestä on ihan vaan semmoinen niin vasemmalla kädellä. Ja sitten jos mä teen jonkun oikein nerokkaan ja tosi hyvän, niin se ei leviä. Okei, hyvää iltaa. Tervetuloa Raakalautaan. Tämä on keskusteluohjelma, jos me puhutaan asioista suoraan. Muutama vuosi Espoolla kaikki unohtaisi se, että Espoo ylipäätään oli olemassa, ja se olisi niin kuin maailmalle, ihmisyydelle ja ihmiskunnalle hyvästä. Mutta mä tykkään niistä tosi paljon. Esimerkiksi semmoinen, mä otin jossain semmoinen niin tosi typerä selfie vaan kännykällä, semmoinen selfie. Siihen tuli joku 100 tykkäystä Facebookissa. Sitten minä ja Siperi Haski, mun siskoni, otettiin tosi hienoja semmoisia pyhimyskuvia, missä me pukeuduttiin ja me nähtiin hirveä vaivaa, varmaan 2 päivää tehtiin niitä. Niin sitten ei niistä tykännyt kuin joku 20 ja mä olin tosi katkera siitä, että miksei ne tykkää näistä hienoista kuvista. Ja sitten joku vielä kehtäisi sanoa, että ne on angstisia irkkaleria-kuvia. Niin kun mä kysyin, että miksi te ette tykkää näissäkin ääliöitä. Mua joskus säälittää, että nykyään on semmoinen selfie-kulttuuri, että sitten että niistä sitten tykätään. Jostain mun naamasta, niin please. Siellä oli kaikki. Meillä on 3 eri kokoa meidän mallistossa. Tää taustalla näkyvä on niistä pienin, eli tää on 18 metriä korkea. Mä väittäisin, että tämä on kuumin polttoaineen säästöinnovaatio, mitä maailmalta löytyy tällä hetkellä. Koko varustamoala ja meriteollisuus seuraa tosi aktiivisesti, että miten tämä pilotti menee ja miten tästä ratkaisusta tehtävän tuotteen tuotteistaminen onnistuu.
Joo, mä laulan. Mulla on semmonen metalli, proge-metalli, melodinen bändi. Tuikit, tättönen, iltaisin luokaa tättönen. Tuikit, tättönen, iltaisin luokaa tättönen. Itse asiassa se tuli ihan lennosta, että se vaan yhtäkkiä tuli mun päähän. Siitä se sitten niin kuin lähti, että en mä oikein tiedä. Sitä sitten ihmiset tykkää lukea. Että siellä saattaa hyppiä asiasta toiseen ja saattaa postaukset venyä. Ja sitten seuraava postaus saattaa olla silleen, että siinä on pelkkiä kuvia. Meidän eduskunnassa on 200 tyyppiä, joista valtaosa vihaa Helsinkiä. Sinne rupeaa rakentamaan yllättäen taas tasakattoista 4-muotoista, niin tällaista niinku veritäistä peruskuraa, mitä on. Me käytiin aika paljon keskustelua siitä, että pilataanko niinku tämä Helsingin vihreä keidas. Oli tämmöinen niinku sopimus siitä, että te rakennatte 5 000, me rakennetaan 10 000. Sellaisia paikkoja, jotka on kovin näkyviä täysin Helsingin keskustassa, mutta mä en tiedä kuinka monta arkkitehtikilpailua näistä on tehty. Jotain niinku ison rahan asuntoja. Siis kämppäasuntoja. Joo, siis korkean profiilin asuntoja. Eli täytyy olla ihan ok juttu. Minusta rakennetaan ne niin kuin pienituloisille, me rakennetaan isotulosille. Iltapäivän juontaja Kokkolasta, mutta ilmoittaa, että mä oon täällä asunut monta vuotta ja on Helsinki lähestynyt tosi hyvin. Minusta joku pissii minua taskuun. Joo, sua pissii taskuun lujaa. Mä muistan, kun mä olin nuori, niin sieltä löytyi kuolleet kavereet sieltä. Aivan. Kajaanista ei viriili ja sitten Kajaani on joka tapauksessa sellainen paikka, että viimein lähtee sammuttaa valot. Missä vaiheessa kaupungista tuli liikeyritys? 1/10. No tässä on niinku nerokas hetki nyt kaikille sit niille 200 Helsingin vihaajalle. Vaatikaa, rökittäkää Helsinkiin silleen, että pakottakaa Helsinki tekee vuokra-asuntoja. Se, minkä voi sanoa, niin kivijalkakaupoissa asioiminen voi olla yllättävääkin monille ihmisille, jotka ei ole käynyt aikaisemmin kivijalkakaupoissa. Että se, niin kuin se henkilökohtainen palvelu ja se mahdollisuus niin kuin ihan oikeasti niin kuin tutustua niihin tuotteisiin, tavata niin kuin uusia ihmisiä, tietyllä tavalla saada jotain omaa ja uniikkia, niin se voi olla monelle, joka on tottunut ketjuliikkeisiin, niin aika yllättäväkin kokemus. Et monesti näistä kivijalkakaupoista löytyy ne kiehtovimmat hullut, jotka on vielä jäänyt puurtamaan ja vääntämään. Viimeisin asia, mitä mä haluan, on muuttua semmoiseksi sieluttomaksi verkkokaupaksi, jossa ihan oikeasti ei ole enää sitä ihmiskontaktia.